Saunominen on enemmän kuin peseytymistä. Se on sielukas perinne ja yhteys juurille. Me perinnesaunottajat vaalimme suomalaista hoitosaunaperinnettä ja kehitämme sitä tähän päivään sopivaksi. Ammattilaisemme toteuttavat saunotuksia sekä erilaisia saunahoitoja saunalaulujen ja loitsujen kerran. Luonnon yrttien tuoksut ja lämpimien vihtojen rytmi rauhoittavat mieltä ja avaavat aistit. Elämän taitekohtiin ja vuoden aikoihin liittyvät saunotukset pitävät yllä vanhaa rituaalista perinnettämme. Olipa kyseessä juhla tai puhdistuminen arjen kiireistä, me luomme elämyksiä, jotka muistetaan. Tutustu toimintaamme perinnesaunottajat.fi. Perinnesaunottajat ry, suomalaisen saunaperinteen juurilla.